Tässä on Sami Metelinen, verkkouutiset, Lappeenranta ja kokoomuksen puoluekokouksen toinen päivä. Odottelemme parhaillaan ääntenlaskennan tulosta puheenjohtajavaalissa, mutta tässä vaiheessa kysytään hieman puoluekokousedustajien tunnelmia. Hei, kerrotko nimesi ja mistä päin olet ja mitä olet tekemässä täällä puoluekokouksessa? Terve, mä oon Joonas Suominen Suomen Turusta ja oon täällä edustamassa Turun kokoomuksen aluejärjestöä. Minkälaisia asioita sulla on tällä hetkellä päällimmäisenä pinnassa ja ylipäänsä tässä puoluekokouksessa? No itse asiassa tässä on nyt tullut tämmöinen yksi asia, mikä on tämä yleissitovuus. Eli aika moni ehdokkaista on ottanut tämän esille, että siitä pitäisi luopua ja siitä on jonkun verran kirjoitettu mediassakin. Ja mun mielestä nyt olisi sitten aika se, että kuka heistä ikinä tuleekaan valituksi. Itse toivon, että se olisi Petteri Orpo, mutta toivon, että tämä asia viedään nyt sitten tämän jälkeen niin kuin maaliin. Että on aika mun mielestä luopua sellaisista rakenteista, mitkä eivät meidän työmarkkinoilla enää yksinkertaisesti toimi. Petterikin on pitänyt tätä asiaa tässä esillä. Onko tässä tapahtumassa joku isompi muutos kokoomuksen kohdalla suhtautumisessa AY-liikkeeseen? En mä oikeastaan tiedä, että mä itse olen semmoinen sopimusyhteiskunnan kannattaja ja mä luulen, että kokoomuskin on sitä, mutta se, että millä tavalla me pystytään kehittämään tulevaisuudessa sopimusyhteiskunnan kautta sitä, että meillä esimerkiksi pystytään riisua semmoisia vanhoja rakenteita, mitkä eivät enää palvele tämän päivän niin kuin työmarkkinoita. Eli se tarkoittaa, että AY-liike modernisoituisi jollain tavalla? No, mun mielestä se olisi AY-liikkeen etu itsessään ja se käy koko meidän neuvottelujärjestelmän etu, että se pystyy uudistumaan. Hyvä. Minkälaiset tunnelmat muuten on, mitä odotat tässä loppupuoluekokoukselta? Täällähän on erittäin lämmin tunnelma, että mun mielestä kokous on hoidettu erityisen hienosti ja tämä Lappeenranta tässä Saimaan rannalla on mitä upein kokouspaikka. Että mä itse toivon, että mä kohtaan täällä hyviä ihmisiä, hyviä kokoomuslaisia ja käyn hyviä keskusteluja. Kiitoksia oikein paljon Joonas ja hyvää loppupuoluekokousta.